Arvoisa puhemies, lämmin kiitos. Kyse on rajaturvallisuudesta. Valmiuslaki ja nyt tämä rajavartiolaki ovat eduskunnan käsittelyssä. Ja tässä edellä nostettiin esille tämä rajanylityspaikkakysymys. Ja ottaisin puheenvuoroni alkuun yhden kysymyksen, konkreettisen kysymyksen ministeri Mikkoselle rajanylityspaikoista, joista kirjoitetaan tämän lain pykälässä 16. Ja siinä todetaan, että tämä turvapaikkahakemusten vastaanottaminen voidaan keskittää yhteen tai useampaan rajanylityspaikkaan. Yhteen tai useampaan. Ja sen kyseisen pykälän perusteluissa todetaan, että rajanylityspaikat ovat nämä maarajat, tietyt lentoasemat ja satamat. Niin nyt kysyn ministeri Mikkoselta, että riittääkö, kun tämä kohdennetaan esimerkiksi Helsinki-Vantaan lentoasemalle, kun tässä sanotaan, että yhteen tai useampaan. Arvoisa puhemies, itse ajattelen aina niin, että hätää kärsivien ihmisten turvapaikkaoikeutta on kunnioitettava. Mutta ajattelen myös, että poikkeustilanteissa meidän tulee saada rajamme kiinni. Suomi ei mielestäni ole tällä hetkellä riittävästi varautunut tähän tilanteeseen. Esimerkiksi viime vuonna Puolan rajalla nähty Belaruksen siirtolaisvirtojen avulla tekemä hybridivaikutus ja hyökkäys oli konkreettinen osoitus siitä, mitä tänä päivänä saattaa tapahtua. Kyseessä oli vihamielisen valtion tarkasti organisoitu toiminta EU:ta ja sen yhtä jäsenvaltiota kohtaan. Kokoomus edellytti silloin ja jo aiemmin, että lait pitää säätää viipymättä toimiviksi. Minusta pitää olla, arvoisa puhemies, itsestään selvää, että jos jokin vihamielinen valtio, on se sitten mikä tahansa, haluaa hyödyntää muuttoliikettä poliittisena tai muuna vaikutuskeinona, niin näiltä toimilta meidän pitää pystyä itsenäisenä valtiona suojautumaan. Oppositio perussuomalaisten ja kokoomuksen johdolla vaati jo viime syksynä välikysymyksenkin kautta lainsäädäntöön hätätilapykälää. Sen nojalla turvapaikkahakemusten vastaanottaminen olisi voitu keskeyttää. Valitettavasti hallituspuolueet totesivat, että tähän ei ole tarvetta. Ei edes välineellistetyn maahanmuuton tilanteessa. Silloin oli tilanne Belaruksen ja Puolan rajalla. Belaruksen joukot saattoivat siis tuhansia ihmisiä Puolan rajalle ja työnsivät heitä yli vaikuttamiskeinossa. Kyse oli diktaattori Lukashenkan hybridihyökkäyksestä, jolla maa yritti painostaa koko EU:ta. Kokoomus on vaatinut lainsäädäntöä, jossa kansallisen turvallisuuden ja yleisen järjestyksen turvaamiseksi turvapaikkahakua pitäisi voida rajoittaa, mutta ei pelkästään rajoittaa, vaan kokonaan estää tilapäisesti laajamittaisen maahanmuuton tilanteessa. Maamme pitää valmistautua sulkemaan koko raja, on sitten kyse itä-, pohjois-, etelä- tai länsirajasta, kun kyse on muuttoliikkeen välineistämisestä. Meidän tulee taata kansallinen turvallisuus ja yleinen järjestys myös tällöin. Voin todeta, että valitettavasti koko Euroopan turvapaikkajärjestelmä on tietyllä tavalla rikki. Se on valitettavan altis väärinkäytöksille ja sitä on käytetty väärin. Raja pitää voida sulkea laajamittaisen välineellistetyn maahanmuuton tapahtuessa, aivan kuten muuten muutkin EU:n rajavaltiot ovat tehneet, Puola, Liettua, monet muut. Kansainvälinen oikeus itse asiassa sallii kyllä poikkeamat niistä kansainvälisistä velvoitteista, joihin täälläkin on viitattu. EU tunnustaa tämän, Kreikka ja Liettua ovat sulkeneet rajansa turvapaikkahaulta EU-komissionkin hyväksynnällä. Jotkut ovat todenneet, että ei Suomi voi olla EU:n heikoin lenkki tässä tilanteessa. Hätäkärsivien ihmisten turvapaikka-oikeutta on kunnioitettava, mutta poikkeustilanteissa, poikkeuksellisissa tilanteissa,
kun turvapaikkalainsäädäntöä käytetään tietoisesti painostamiseen, pitää tällaista toimintaa pystyä estämään sekä Suomen että koko EU:n. Vuonna 2015 tapahtumat itse asiassa haastoivat koko turvapaikkajärjestelmää. Kansainväliset sopimukset ei ole tehty sen kaltaisiin tilanteisiin. Ja sen kaltaiset tilanteet itse asiassa haastavat myös sitä oikeutta, että aidosti turvapaikkaa tarvitsevat ihmiset eivät sitä aina tule saamaan. Kun pystymme toimimaan jatkossa tehokkaasti, niin silloin me pystymme auttamaan heitä, jotka oikeasti tarvitsevat apua. Tulijoita voi Eurooppaan olla miljoonia, ja kestävä ratkaisu ei ole se, että tänne ja myös Suomeen otetaan vastaan kaikki, jotka osaavat sanoa turvapaikka, ilman mitään todellisia perusteita. Silloin jää helpolla auttamatta ne lapset, naiset, perheet, jotka aidosti tarvitsevat apua. No sitten tämä toinen esitys, aitakeskustelu. Aitakeskusteluhan virisi viime syksynä, kun entinen sisäministeri kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Kai Mykkänen nosti asian esiin. Marraskuussa Mykkänen ehdotti, että kriittisimmät alueet itärajasta aidattaisiin. Tällöin ajatus ammuttiin vasemmistohallituksesta ja keskustan johdolla laajasti alas. Yle kysyi asiasta Kaakkois-Suomen kansanedustajilta joulukuussa. Entinen ministeri Hanna Kosonen totesi, että aidan olisi samanlaista symbolista merkitystä kuin Trumpin pystyttämällä aidalla Meksikossa, ja tuotiin esille, että diplomaattisin keinoin Venäjän kanssa pitää toimia. Samalla lailla totesi myös Heli Järvinen, ja keskustasta todettiin ja tyrmättiin Mykkäsen ehdotus ja kysyttiin, suora lainaus, kysyn edelleen, oletteko te tosissanne, lainaus päättyy. Arvoisat keskustalaiset, kiitos, että te olette vihdoin myös tosissanne. Nyt hallitus Mykkäsen esityksen toteuttaa ja täytyy todeta kiitos koko hallitukselle, että vihdoin olette edes tältä osin tosissanne.